arvasin sen. Mistä te oikein juorusitte mun selän takana, hä? Mä arvasin sen. Sä oot pettänyt mua ton homo Heikin kanssa. Ismo, ota iisistä. Sinä turpa kiinni nyt! Ossi, päästä Ismo! Etä sä tee mitään pahaa, ethän! En mä voi jättää sua ton kanssa kahdestaan. Kyllä mä selviin. Mene nyt. Selvitään Ismolle koko jutun. Sinne meni Osteri Ossi. Sinä ja Ossi olette käsittänyt väärin. Mä en todellakaan ole mustasukkainen Ossista. Onko mä käsittänyt senkin kanssa? No, tää oli vasta alkulämmittelyä. Me oltiin yhdessä. Mä olin tosi huonossa kunnossa silloin. Sä jätit mut yksin. Ja niinpä sä käytit tilaisuutta hyväksesi. Päästäänkö se hivelemään Ossin komeita? Kaakeleita. Se taitaa olla oikein homo välyjen välissä. Voi helvetti! Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Niinkö? Lopeta! Mä olin Riikki, Rikun ja Annikan takia. Ossi todellakin lohdutti mua. Sillä välin kun sä olit jossain pelaamassa mun rahojani.